Morjesta. Morjesta, morjesta. Sopiiko, että kysyisin ihan muutaman kysymyksen sinulta paikallistelkkariin? No kai se nyt täytyy sopia, kun me näin pitkälle päästiin. Kustaa, oletko se samaa mieltä? Olet, joo. No niin, lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että jos esittelisit, että keitä te kaksi täällä olette ja mistä päin tulette? No me tullaan Kankaan päästä tällä hetkellä Venesjärveltä. Että Jorma Aukeenpää ja Kustaa. Kustaa, mikä sun sukunimesi on? Sama vissi. Selvä, selvä. Kustaa alkoi vähän ujostuttamaan näköjä haastattelu. Mutta sitten tämmöinen vaaliaiheinen kysymys, että aiotko äänestää tulevissa eduskuntavaaleissa ennakkoon vai vasta vaalipäivänä? Täytyy kyllä sanoa, että en ole kyllä yhtään harkinnut. Että se on tilanteen mukaan, että mun elämäni on semmoista, että se on 2 tunnin hälytysvalmius. Se voi olla, että äänestän jommalla kummalla tavalla, mutta äänestän kyllä. Selvä. Sitten kysyn tällaisen kysymyksen vielä lopuksi, että käytätkö valinnan tekemisessä vaalikoneita hyväksi, sitten jotain muuta menetelmää vai onko ehdokas jo sinänsä selvä? Ehdokas ei selvä ole välttämättä, mutta sen mä voin arpoa, vaikka vaalikopissa ei oikeastaan mitään merkitystä. Mä äänestän puoluetta. Asia selvä. Kiitoksia teille molemmille haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos. Kiitos sinulle. Terve. Moi. Sopisiko sinulla ihan pari pientä kysymystä PSSV-TV:hen? Sopii kyllä, joo. Täällä on itse asiassa muuten kysyäkin 3 kysymystä, josta ensimmäinen on se, että kukapa olet ja mistä päin tänne Pomarkkuun olet tullut? No mä oon alkuperäinen pomarkkulainen, Peltomaan Niina. Sitten toinen kysymys olisi sellainen, että liittyy näihin eduskuntavaaleihin, jotka tässä nyt on tuloillaansa. Äänestätkö ennakkoon vai jätätkö äänestämisen sinne vaalipäivään? Mä jätän vaalipäivää. Ja ihan syy on siihen se, että itse asiassa mulla on oikeastaan ollut perinne, että aina vaalipäivänä. Sitten se 3. kysymys olisi sellainen, että käytätkö vaalikoneita tai millä perusteella yleensä teet sen ehdokasvalinnan? No kyllä mä vaalikonettakin katton, mutta kyllä mulla ehdokas on ihan selvänä. Kiitoksia sinulle haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos. Terve. Terve. Sopisiko, että kysyisin PSSV-TV:hen sinulta muutaman kysymyksen? No joo, kyllä se sopii. Ihan ensinnä kysytään sitä, että kukapa olet ja mistä päin olet? Mä olen Koivunen Hannu ja tästä Pomarkusta Riuttan tieltä. Sitten mennään näihin vaaliaiheisiin kysymyksiin ja ensinnä kysyisin sitä, että aiotko äänestää ennakkoäänestyksessä vai jätätkö äänestyksen sinne vaalipäivään? Vaalipäivään jätän. Onko tämä teille ihan tällainen perinne jo? Periaatteessa kyllä. No entäs sitten ne kuuluisat vaalikahvit? No, ne katsotaan sitten. Selvä. No sitten kysytään vielä siitä, että miten tähän päädyt siihen ratkaisuun, että ketä äänestät, käytätkö vaalikonetta tai jotain muuta menettelyä vai onko asia itsestään selvä? Asia on itsestään selvä. Kiitoksia sinulle oikein paljon haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos samoin.